Terve. Mä en tiedä, onko sitä tervettä, mutta... Tai mulla tuli nyt mieleen yksi semmonen video, kun... Viltsu 75. Ja sit sillä oli... Se on vanha video. Pakko käydä hakemaan nauloja. Pitää päästä naulaamaan. Okei. En naura enempää, koska nyt... Mä istuin äsken sohvalla mukavasti. Nyt mä oon tässä. Mitä helvetti? Miksi mä oon tässä nyt? Mun piti lähteä tänne näin. Mä haluan sanoa, että... Tekemätön touko ei kasva. Noin. Nyt mä voin lähteä takas himaan. Ton takia mun piti tulla tähän. Fetissinsä kullakin. Mut traktori, se lähti nytte karkuun, kun se näki, että täältä tulee fetissijätkä. Mut sain mä sen toiseen klippiin vähän silleen vammaisesti, että se alkaa heti keskeltä. Mut kyllä siihen jotain tuli, okei. Mä lähden takas sohvalle kattoo YouTube-videoita.